Kuvaako se perkele kuvaa? No niin, ja näin olemme saaneet siitä rautakappaleesta sitten tehtyä. Lähes valmiin aion. Mihin nyt pitäisi tämä tiiviste käydä sitten eteen heilahtaa? Näin se tulee sinne sitten sinne laittaa kiinni. Sehän on just hyvä. Vähän se on tuolta yli, mutta eihän se näykään sieltä. Reikä on keskellä, se tulee sitten tuolta noin. Seuraavaksi täytyy vaan tuoda se moottorikin tänne, että saa sitten hitsattua siinä paikan päällä nämä jutut, nämä loput. Sydämit. Mutta lattaraudan pätkästä valmiiksi tuotteeksi. Alta-aikayksikön. Ei se nyt ihan tullut niin hieno, mutta ei se sieltä kyllä näykää. Näin. Mitähän mä nyt sitten näyttäisin vielä? Ei mitään. Tätäkään ei voi valmiiksi tuohon hitsata. Tai voi, täytyykin vielä kotiin ja suunnitella. Kotiin ja suunnitella. Mitäs mä nyt muuta näyttäisin? Ei täällä oikein mitään nähtävää enää. En mä nyt pysty muuta tekemään kuin lähtee vaan mopoilemaan kohti kotia. Johan se kellokin rupeaa olemaan sen verran. Joo, siinä. Se syntyi metallikappaleesta. No niin, nenä vuotaa yskittää. No, se on morjens taas.